neljäs PIM-stadi Suomessa on tulossa. Nyt siihen kannattaa vastata tutkimukseen. Patrick Palats, miksi? Siksi, että tämä on ainut Suomen markkinassa aihetta kattavasti kartoittava tutkimus. Kaikki osallistujat saa tutkimustulokset halutessaan käyttöön. Vastaaminen on silti anonyymiä. Sen lisäksi saat hyvän mielen. Me lahjoitetaan hyvän tekeväisyyteen Mieli ry:lle jokaisesta vastauksesta, jokaisesta puhelinhaastattelusta. Ja mun mielestä on myös erinomainen mahdollisuus kiireisille päättäjille ja asiantuntijoille pysähtyä muutamaksi minuutiksi isojen kysymysten äärellä ja funtsia, että miten tämä homma meillä menee. Ja sitten bonuksena me ollaan myös otettu ajankohtaisia aiheita mukaan tutkimuskysymyksiin ja selvitettäviin asioihin. Tekoäly, vastuullisuus, muuttuva EU-lainsäädäntö muun muassa. Eli jos haluat pysyä ajanhermoilla, niin kannattaa osallistua.